Olen Katja, toimitusketjupäällikkö. Valkeakoski tunnetaan etenkin paperiteollisuudesta. Aaltopahvi keksittiin 1856, kun sitä alettiin hyödyntämään silinterihattujen valmistuksessa. Aaltopahvin valmistus Valkeakoskella aloitettiin 1933 ja tässä rakennuksessa 1963. 2011 Adara Pakkaus aloitti aaltopahvin valmistuksen näissä samoissa tiloissa. Meille Adaralla tärkeitä asioita on laatu, joustavuus, tuottavuus ja vastuullisuus. Suunnittelemme kuitupohjaisia kierrätettäviä laadukkaita pakkausratkaisuja täällä Valkeakoskella ja panostamme toiminnan kehittämiseen sekä henkilöstön hyvinvointiin. Kestävä kehitys haastaa yritykset, yhteisöt ja yksilöt muuttamaan ajatus- ja toimintamallejamme ja siten jatkuva parantaminen on osa päivittäistä toimintaa myös meillä. Mä oon Santeri ja työskentelen asiakaspalvelussa. Meille tärkeintä on laadukkaiden aaltopahvituotteiden valmistaminen asiakkaille tehokkaasti ja joustavasti. Me teemme työtä tiiminä, jotta asiakas saa parhaat mahdolliset pakkaukset omiin tarpeisiinsa. Adara on työpaikkani siitä mahtava, että kaikki kannustavat toisiaan. Meillä kaikilla on yhteinen päämäärä. Mä oon Oskar, mä oon Adaralla vuorotyönjohtajana. Päivässä Adaralla valmistuu noin 160 kilometriä aaltopahvia. Harvempi varmaan miettii, millaisen matkan pahvi on kiertänyt ennen kuin se on valmis pakkaus. Ensin kartonkirullista valmistetaan aaltopahvikoneella pahvia ja sen jälkeen se pahvi leikataan arkeiksi. Tämän jälkeen arkkipinot menee tarvittaessa korkeavarastoon varastoitavaksi ja tämän jälkeen menee jalostuskoneelle painettavaksi ja stanssittavaksi. Lopuksi valmis tuote pakataan ja lähetetään asiakkaille. Meille on tuotantoon tehty viime vuosina paljon investointeja toimintojen automatisoimiseksi. Nimi on vuosien varrella muuttunut, mutta pahvi pysyy.